No niin, nyt on kisa ohi. Mitkä on fiilikset? Sieltä tulee nässi vielä. Ei vittu. Mitä tapahtuu? Mä haluin vittu kuvaa kenttien ajaamista. Me Jarmo kameramies pistää kamera pelkeen suoraan mun edessä. Kaskun pimeydys tuijottaa kameraa eikä apeksi. Vetää suoraan meihin kaikkiin. Me ei vittu mennä siellä itse seinä, kun mä näin sen. Ei vittu. Oliks nää vittu hauskaa, ketä tuli? No niin! Meidän Malesian... Ei, meidän Malesian... Ei, kun mä putoon siihen, että tää lähtee mun edestä. Se auto ei liian vittu. Joo, eikä kuoli vittu nauru. Kartti-ekspertti Mikko Nässi, miltä tuntui kartit verrattuna oikeaan kartin? Mä en tiedä, kun kengät eivät jalassa. Joo, se oikein toimi noilla. Mutta vittu hiki tuli. Hiki tuli, mutta oli kai paras. Reissun paras yksittäinen 5-minuuttinen. Persen mennäs palaa, mennäs tulla. Joo, vittu, nyt ennen takas tonne. Valoihin, ei näe mitään. Ei vittu, sähköt pois säästä rahaa. Tää oli kyllä paras ikinä, no vittu Nässi oli kyllä paskinalta. Joni repenee. Mitäs täällä tapahtuu? Kato siitä, mitä tapahtuu. Joku on vähän punainen. Petteri Punakoon, let's get a close up. Mikko tulee siellä, Petteri... Tää aurinkorasva. Hobbitti. Hobbitti tulee punaisilla varpailla. Mun on toi yksi paikka. Jone ei yhtä palannut, mutta vielä räkättää Petterille. Ei se ole yhteen se kummaa. Onko se nämä pelikuvat? Se on kyllä totta, onne siinä itse. Kuvia e-formula, coming soon. Ei helvetti. Morjes. Laita L-lää siin. Kes tää L-lää on? Lobby. Lower. Tota on vähän naurattua. Pääseks siin suoraan sinne alas? Kato nyt peili itses, et sä yhtä sen kummemmalta. Kehtaako? Ei kehtaa kurkata. Samalla tulee tästä tämmönen hotellitouri. Katsotaan mitä, minkälaista näyttää. No niin, joko on naurannut tarpeeksi? Joo. Ottaako vähän pohjasta? Vähän joo. Vähän niinku Hitlerin video. Vähän joo. Hitler oli pahaa. No niin, eiköhän tää oo tässä.